Se kirja on niin hyvä, että jos sen hankkii itselleen, niin sitä ei kannata lainata, koska sitä ei saa takaisin. Kun mä kävin läpi kirjat, jotka on kaikki antanut mulle valtavasti elämyksiä ja opettanut empatiaa ja keskittymistä, mikä on mulle vaikeaa joskus, ja samaistumista, niin mä päädyin yhteen kirjaan, koska se on sellainen kirja, jonka pariin mä palaan aina uudelleen ja uudelleen. Se on tosi kaunis kirja. Se on hauska, se laittaa ajattelemaan. Siinä on semmoinenkin ihana puoli, että siitä voi lukea pieniä paloja. Sitä ei tarvitse lukea kokonaan. Se on niin kuin katsoisi hyviä lyhytelokuvia vaikkapa. Kaikista hienointa siinä kirjassa mulle on se, että antaa palasen jostakin ihan pienestä jonkun valtavan ison keskellä. Ja esimerkiksi vaikka siinä on tarinoita vaikka ruuvimeisselistä, joka muuttaa taistelun kulun sodassa. Yksi ruuvimeisseli tai klemmari. Jokainen niistä tarinoista on merkityksellinen. Sitten yhtäkkiä vaikka klemmarin vieressä on tarina Ferdinand härästä ja kuolemasta. Samalla se on tosi hauska kirja kaikessa hulluudessaan, koska ne kaikki tarinat on totta, niin sen takia se on entistä hauskempi, että sä luet sitä ja ajattelet, että ei ole todellista, näin on oikeasti maailmassa käynyt. Ja mulla ei ole sitä kirjan fyysistä kappaletta tässä, koska se kirja on niin hyvä, että jos sen hankkii itselleen, niin sitä ei kannata lainata, koska sitä ei saa takaisin. Kirjoitin sen nimen nyt vaan ihan tälleen paperilapulle, että tästä voitte katsoa, mistä kirjasta oli kyse. Soitin hyvälle ystävälleni, josta vakavasti epäilen, että se on hänellä. Hän on se, joka sen on multa viimeksi lainannut ja jättänyt palauttamatta, mutta hän ei myöntänyt. Että Juha, jos katsot tämän videon, tunnet pistoksen sydämessäsi tai joku muu, kuka tietää, että sillä on mun Peter Englund, niin palauta se. Mä haluan sen takaisin. Tämä kirja, joka tässä nyt on vain tämä surkea paperilappu, se on auttanut mua tosi paljon mun työssä, koska mulle sen kirjan isoin viesti on se, että jokaisella pienellä asialla on painoarvo. Jokainen ihminen, jokainen teko ja jokainen ajatus merkitsee jotakin. Ja välillä se merkityksen mittakaava on aivan tosi pieni ja välillä se mittakaava voi olla maailmansodan kokoinen.